toi oli kyllä Ei mitään pelättävää, se oli heli. Oi, että se liikkuu hyvin. Kato nyt, nyt se ei oo yhtään jäykkä. Se syttyy tänään tosi hitaasti. Hyvä. Hirmu hienosti liikkuu. Tommonen rilli olisi hyvä aina olla. Nyt se liikkuu kunnolla ja sulla se oli tosta vähän hitaampi. Pikkusen, mutta sulla liikkuu hyvin perusradaksi. Nellillä menee hyvin. Se ei oo hypännyt tosi pitkään aikaa, niin tosi netisti mennään. Mulla on vähän heiluttaa. Ui, hyvä. Hän tuli liian aikaisin sarjalle äsken. Eka kerta niin vielä parempi. Hyvä. Jokainen hyppui.